Sitten on käynyt silmiini yksi asia, mikä tuntuu monella videolla, kun keittiössä ollessa paasaat kameralle, kosketat sinun housujesi takapuolelta molemmilla käsillä monta kertaa, mistä tämä on kyse, hinkkaakko persettä vai miksi teet näin? No, näin vain. Maksanut arvasta yhtään mitään, eli raivoat siitä, kun sinulle, totta kai se oli hyvä, että edes voitin 2 euroa, se on hienoa, kiitos vaan lahjoittaneille, mutta esim. Ylilauran tekemät lahjoitukset vuonna 2015, kahvinkeitin, polkupyörä, pelikonsoli, niin ja ne, silti sinä valitat Laurasta joka videolla. Totta kai, kun se on persereikäpaikka. Yksi vaihtoehto olisi ottaa yhteyttä markkinointiala osaajiin netissä ja kysyä vinkkiä. Vinkki kysyminen ei maksa mitään. No, soittaminen maksaa. Eri asia tietenkin on ihmispelko. Soittaminen maksaa. Miksi halkaisit ei se ole korvalehti, on halkastu. No, en ole nyt valittanut siitä. Oikeat tubettajat, niin varmaan oikeat tubettajat, kuten Ronnie Back, Herbalisti ja Ture Bolenius, käyttävät 4K-kameroita. Miksi sinä ostit 6 vuotta vanhan peruskameran etkä 4K-kameraa? Vai etkö ole oikea tubettaja? Minä en kuvaa 4K-videoita. Ja piste. Hei Niilo, saa lukea videolla, kiitos. Olet rohkea älykäs, kun et ole orjatöissä niin kuin muut lampaat. Olet vahva, kun et käytä kaljaa tai tupakkaa tosin kuin lampaat. 4. Miksi et kävele kesällä paljain jaloin? No, en kävele. Kuka nyt kävelisi paljain jaloin? No, ainakaan minä. Jalat on heti, jos mä lähtisin paljain jaloin kulkeen, niin se olisi ensimmäisenä jalat auki saman tien. Mikä on serveri ja mitä se tekee? Sillä ei haju, ei tietoa. No, serverillä sillä saa nettiyhteyksiä tai jotain. Ei nyt, mä en lähde siihen nyt. Kun ei ole meikäläisen alaa, niin ei kiinnosta sellainen. Niin. Tohon mulla ei ole mitään, mikä on ärsyttävin luonteenpiirteesi. Ei ole mitään sanottavaa siihen. Kuka on Lempäällä läski? Se tiedetään. Mene töihin. No, ei sinne töihin vaan, ei töihin vain mennä. Ymmärrän nyt, hyvä kirjeen kirjoittaja. Sinne ei vaan mennä töihin, ei sinne vaan mennä. Ja sitten kun meikäläisellä on se niin kun, jos et ymmärtänyt, että meikäläisellä on se P-lausunto, niin ei sillä mennä töihin, jos on P-lausunto, lääkärin P-lausunto. Monimuotoinen oppimiskykyhäiriö, yritä ymmärtää, ei sillä pääse töihin. Mä vaan luen nää, mitä tässä lukee. Ei osaa editoida. Vapaus. Paasausvideolla olet ammattipaasaaja. Imetyskouluttaja tarvitsee... Imetyskouluttaja tarvee ja sairaan vauvan imetyksen. Käytät sun tuttipulloa, äidinmaitokorvikkeita. Ei muuta kuin minä juon kahvia ja tässä oli kirje. Ei voi sanoa mitä, olen ollut kyllä. Tai jos olet ollut niin töissä, minkä takia et hae maalaistalojen töihin, voisit luoda paskaa päivässä. No, en minä rupea mitään lantaa tai paskaa luomaan päivässä. Olen ollut töissä vuoden vastaamaan itse elämästäni. Sinä saat vaan rahaa Kelasta ja YouTube-mainostuloista, kun verotulosi viime vuonna oli yli 60 000. En ole sellaisia rahoja edes saanut, mitään 60 000. En ole nähnyt sellaisia rahoja. Näin. Jos mulla olisi rahaa, ne tilit ei olisi miinuksella. Revis siitä, huumoria vaan. Näin. Niin lähdetään nyt tätä ensimmäistä. Voisitko vastata, mitä mieltä olet Ukrainan sodasta ja mitä tunteita se herättää sinussa, että Venäjä hyökkää ilman pätevää syytä Ukraina? Mä sanoin jo siitä aikaisemmin, että minä en ota
mitään kantaa poliittiseen tapahtumiin, en mitään kantaa ota. Ja siitä ei keskustella. Miten on mahdollista, että lopetit palapelin tekemisen heti alussa? Sinulla ei ole pitkään mä tarkoitan kärsivällisyyttä. Palapelin tekemään on ikinä rakentanut palapeliä, mä en tiedä sitä mitään. Siitä olisi tullut turha video, jos mä olisin jatkanut sitä kuvaamista. Mä en vittynyt kuvata sitä. Ei kukaan jaksa katsoa sellaista, missä ei tapahdu mitään. Ei ketään kiinnosta katsella sellaista, missä ei tapahdu mitään. Itseäkin se on. Mun mielestä se on ihan turhaa katsoa sellaista, missä ei tapahdu mitään. Kyllä siinä pitäisi tapahtua jotain mielenkiintoista, että jaksaa katsoa. Ei kukaan katso sellaista, missä ei tapahdu mitään. Kuvataan jotain turhaa lässytystä yli 5 minuuttia tai yli 10 minuuttia. Mä en tiedä, kun sinä käyt äiteen tai VT:n luona, piereskeletkö siellä avoimesti? No en tiedä, no en. Sinulla oli kerran se kaunis... Ei ole mitään ollut videolla. Oli muka videolla jotain, mutta ei siitä sen enempää. Mennään seuraavaan kysymykseen. 20. Mitä on paikalla, kun tulee? Tullaan ilmoittamatta. Se on se huono puoli. Pitäisi tietää, olla varuillaan, kun tulee. Minkä arvosanan annat omalle ulkonäöllesi? No, mä sanon 5/5. Mä sanon 5/5. Milloin Onnin kanssa nakin dippailua? Ei ole enää tulossa nakin dippailua. Ei aikuiset enää nakkia dippaile. Se on lasten juttu. Sitä ei tule enää. Ei kannata kysyä sitä, että koska tulee nakkien dippailu. Se oli silloin, mutta aikuiset enää ei dippaile nakkia videolla. Sitä ei tule. Sitten otan tästä Sitten lähtee kysymys 4. Miten onnistuit pääsemään eron alkoholista? Tää on hyvä kysymys. Tää oli 5/5 kysymys. Eli se lähti siitä sillain kohta 7 vuotta sitten, että kun siitä oli, lähdetään sillain liikkeelle, että tuli otettua kaljaa, mutta sitten mä en silloin yhtenä päivänä ajattelin, että olenko syönyt, rupesin muistelemaan, että olenko syönyt liikaa, kun yleensä jos syö liikaa ja tukevasti, niin silloin kalja ei maistu. Silloin ei pysty juomaan kaljaa, kun se on niin ähky. Ja mä en ollut paljon mitään syönyt, ja jostakin syystä se kalja rupesi, siellä oli niin kauhean omituinen maku siinä kaljassa, kun mä kaljaa. Ja sitten kun mä ajattelin, että miksi kalja maistuu näin oudolle, kun mä oon syönyt edes kunnolla. Mä en oikein syönyt mitään, kun mä en vittinyt syödä mitään, jos mä otan kaljaa. Ei vittinyt syödä mitään. Ja sitten mä menin sinne alakerran baariin. Ajattelin, että mä menen sinne ottaan kaljan, niin kalja oli sielläkin pahaa. Tai semmoista, että siinä on omituinen maku. Mä en vaan tiedä, mistä se maku mulle tuli. Se vaan tuli semmoinen maku, että mä ajattelin, että hitto kun kalja on niin kauhean makusta. Sitten mä vaan päätin, että nyt kun kalja maistuu näin pahalle, niin mä en enää juo kaljaa. Ja sitten mä ajattelin, että minä rupean pyöräileen. Sitten 3. kysymys. Mitä mieltä olet elokuvasta nimellä Oletko syönyt keksiä? Mä en elokuvasta tiedä sen enempää. Vaikea sanoa elokuvasta, Oletko syönyt keksiä. En ole kuullutkaan sellaisesta elokuvasta, niin en sano juuta enkä jaata, kun en tiedä elokuvasta yhtään mitään, kun en ole kuullut sellaisesta mitään. 4. kysymys. Pitääkö asioiden tapahtua heti vai joskus? Heti. Kuinka käy asioiden nykyisessä kämpässä ja paljon on vuokra? No vuokra on sanotaan noin, että melkein 700. Taas täällä kysytään, milloin vanha juoppo tai tattitukka näyttelijä tekevät sarjaan paluun. Ei ole mitään sarjaa ja näyttelyitä, piste. Tämä nykyinen raivokas näyttelijä on todella aikansa elänyt negatiivinen. Ei ole mitään näyttelijää, piste. Ne maksetaan pikkuhiljaa kuukausimaksulla. Paljon sulla on ulosotossa yhteensä? 7 tonnia. Miksi puutut asioihin, mistä et tiedä yhtään mitään tai ymmärrä edes perusasioita, esimerkiksi Olkiluoto 3 ja
korona. Mä oon sanonut siitä, että me ei tarvita sitä ja piste. Ja se ei toimi. Niin se ei toimi, niin se ei toimi. Piste. Sitten täällä ollaan huolissaan siitä, että oletko yrittänyt hakea koskaan eläkettä työttömyyteen varten. En ole hakenut eläkettä, eikä eläkettä saa, jos on työkykyinen. Sitten täällä ollaan ihmetelty vielä, että miksi strimmaat naamakarvoja koko ajan, mutta kulmakarvoja et koske kirveelläkään. Näytät yhdistyneiden kulmakarvojen asioista aivan simpanssilta. No se on voi, jos se sun mielestä näyttää simpanssilta. Se on voi. Näin. Ja sitten, sitten tässä se on huolissaan, tämä kirjeen lähettäjä on huolissaan siitä, miksi minä sanon johtoa HDM enkä HDMI. Miksi mä jätän iin pois sieltä? Jos minä jätän sen pois, niin se ei ole sinulta pois. Saan sen jättää pois. Ei sitä tarvitsisi. Sen saa sanoa miten huvittaa. Se TV-sä tuleva johto, millä saa TV-sen tietokone kiinni ja kaikki muutkin kiinni, niin sillä ei ole pakko miten sen sanoo. Oletko saanut koskaan palautetta esiin perheeltäsi tuosta sinun syöntitavoista? Syöt puuroa ja kananmunaa, leipää ja kaikkea sekaisin lusikalla. Saa sitä syödä miten haluaa. Ei se ole sinulta pois. Sitä voi syödä miten haluaa. Sitä voi laittaa kaikki, voi laittaa siihen syödä. Kokeilepa joskus itse syödä. 9. kysymys. Mitä mieltä olet Kyyrykoplinin Niilo 22 videoista? En mitään. Sitten. Tässä kysytään näin. Ensimmäinen kysymys. Niilo, osaatko soittaa jotain soitinta? Jos osaat, niin mitä? En osaa soittaa mitään soitinta. Ainoa soitin on, mitä osaa soittaa, niin on suuta. Suuta osaan soittaa. Siinä oli kysymykset ja siinä oli vastaukset. Kun on kysymykset, niin on samalla vastauksetkin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jos ei vastaukset miellyttänyt, niin siinä oli kun on kysymyksetkin, niin on vastauksetkin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.